pitäis kysyä itses. Helkatti. No questions asked. Onks Elkkokin tänne Emergency Liberty County vai mikä vittu tää? Leevi, mä voin tulla sinne heti kun tää vitun Nissan Altima jumalat pantaa mun kääntä oikeinpäin. Priuksella driftaa. Leevi hankin Leevi helkatti siellä. Noniin, missä sä oot? Mä oon spawnut jokin huisi vittu, mutta pitää tankata täälle Niilo, vaiha sun YouTuben toi profiilikuva tohon mikä Jape lähetti ton kuvan. Se on kova Niilo. Sä saat subscriberit sen kanssa. Niin. Onks sun Niilo mitään aseet? Mulla on battle rifle tuolta Ei, mä oon takakontissa. pelannut kerran tätä. Niilo muista, provosointi on paras tapa saada näyttökertaa. Jos taisit Jope, tai siis Niilo mulle ei oo aseet. Kerro, oot sä semmosesta keskustapaikasta tuolla? Joo, mä oon täällä parkkipaikalla. Joo, no, kestää hetki tulla. Altima. I love my Altima. I love my Altima. I drive on the oncoming traffic. Mitäköhän Jape Civic tykkää sitä? Nyt se ei tule Ota, Jope! Mitä? Sä sanoit just I'm driving on the oncoming traffic, kun mä lähdin ajaa just oncoming traffic. Mhm. Hienoa. Pattern recognition. Sitten käännetäis kohta vasemmalle, et joo, Oi, Niilo. vittu. Hei. Mitä sä semmosia käynyt? Miksi sä nyt vasempaan menet? Se on aina oikein. Oh niin. Niin. Right is right. Yeah, you were right. You were absolutely correct. Se oli oikealta sittenkin. Eikö siis Leevi, eiku Niilo, poistatko sä vaan niinku koko paskan tästä? Joo. Se on tollain niinku... Ilman edit. Niin. Niilo laittaa vaan Havana-kilo sinne taakse ja... Missä sä Niilo. olet, Leevi? Niilo, tälle maksa nyt. Niilo, rekordaatko nyt? Joo. Rekordaa. Jasper, se on sanottu nyt Super tässä. Mario, Oi, Nintendo. No Leivi, missä sä oot? Hetki pieniä, Altimaa mahtuu vain. Oh, itse tää mahtuu 4. Joo, ihan hyvä. Ja paloautoni ja alle jään. Voi vittu, ei, ottakaa, mä oon vittu täällä. Kato, Altima. Täällä. Ultima never dies. Niilo. Ajo Grey, Vaikka puski voi jäädä polvelle. Siis hengästyks tää ukko, jos mä hypin liikaa tällä? Vittu kyytiin. Onks toi liian? Joo. On niin. Noniin. Niilo on vähän mut ini. Se on Joo. Katohan niillä toi takarekisteri tos. Totta kai. Mikä voi vittu, nyt mä kyllä käyn hakee sen battle rifleen, kun vittu ei... Kukaan ei osaa ajaa täällä. Hei, miksi sä oot punaisia päin? I'm the nigger, I got the rights, man. Rights to do the crimes. Voi vittu, oliks toi poliisi? Vihdoin. Oli. Ei ne tommosella aja. No ollaan nyt korvette. Okei. Sit se on... Näkö. Ei, mulla on 50 tonnia tässä pelissä, onks se? On hyvä. Tuleeko se valossa? No mä oon käyttänyt kaikki, mä oon törsynyt kaikki mun rahat jo. Aseisiin ja... Noniin, tulkas nopsaa, mä vedin tän palohälyttimen nopsana. No älä, kun mä oon ostoksilla täällä. Voi neekri, nyt tää poliisi mä sano. Onks toi poliisi? Ei oo. Ei poliisi, miksi mä voi hyppää? No kun se hengästyy, jos se hyppää. Onks teillä aseet? Pitikö siihen ostaa niitä ammoa siihen? No jos loppuu ammo, mut mulla on ammoboksi myös. Pystytkö te jakaa muille? Ja sheriffiä suoraan naamaan, voi vittu äkkiä. Ai, älä. Joten väärinpäin. Poliishan se siinä. Mennäänkö koppeittaa tälleen? Missä Altimalla?
Nissan Ultima edistymä, vaikka tää näyttää oltaan vitun possulta Angry Birdsista, mut... Tää näyttää ihan vitu hirveelle, mut se on... se saa sulkea tää servun. Saat. Joo, kaikki on No joo, lähtenyt. mäkään jäpä oo siellä. Eottelkaas mihin mennään. No mennään tekemään sitä, mistä saadaan rahaa. Siis onks teillä aseet ku... On. Mä en ymmärrä, miksi tätä niinku vois syntyä aseen kanssa. Eikö se on niinku se normi asia niinku tässä? Jotenkin tän värisille henkilöille. Niin. Tapetaanks toi äijä tosta? Levi Onks Jose pelaa. käytössä? Jos sille asetta, niin tässä pelissä on valittu, että saa sitten retut rajoitukset. Siis oikeesti, miksi mun maksaa oikeesti antaa perille? En näe kyllä tiedä liikennessä. Tuukka, mikä sulla on? Ei mut Levi, meillä Kuuluu, oli että äijä etuajo. valittaa maksaa vanha mies rintaa. Onko se Niin. niinku... Äijä on kuolemassa. Levi stop-merkki pitää pysähtyä. vielä. No siis Ei. ei se... Ai, apply for ne us. pitää laittaa stop. Tulkaa hakee, mä en pysty liikkuu, tulkaa hakee, mä en pysty liikkuun, niin mommobil. Mistä Ja, ette, missä tuut olette? Altiman kyyti, sä tuut Altiman kyytiin. Mä haluan aseita, mä haluan aseita. Muija kyyti just äsken. Vittu muija, tää vittu mato. Oi Ei. vittu Jape. Niin, pitää näyttää tukelle, että ei oo mikään muija. Hyvä asia. Mä olin jo ampumassa. Niin, suoraan seksis. Väliä valkoinen tossa kiinni meidän gängiin. Ei Ei vittu. vittu. Kyllä mennä vähän tummentaa tota suskin. Se paskamato semmonen. Paskavärinen mato. Jasper, Mitä? ihon värisi on liian paljon. Mene nyt hakee ne vitun aseet Jape. Paskaa housuissa, koska niin vaihtais. Mafia Invitation. Mitä Ei puhelit nyt käytettiin tässä pelissä? Mä unohdin jo. En tiedä. Mutta on Ei se nyt enää näyttää se invi. Mikä se on, Black Boys vai Monkey Gang? Black Boys, mutta Monkey Gang olisi. Accept. No niin, Black Boys. Ei, mitä tää pystyy aina? Eiku niin, jos Se viesteissä. Onks toi poliisi? Ei oo. Mä Tuukka Johannes vielä niillä. Niin. Tervehdys, että Challenger vai? Totta kai, No mikä Kargeri. auto siellä on? Tekikö se sellainen? Mennäänkö vaan ampuuspoliiseen? Suoraan meitä päin ja poliisi vielä. Levi, tänään me teemme niin paljon lailla. Levi, mennään läpi ampuuspoliiseen. Missäs päin niitä on? No sitten tämmönen Mutta oikealla ainakin. Missä oikealla? Edessä, tai se on tietysti, että onko se varando ihan. Oikealla ja korvatte. Oo. Oi, Joo, nega. on valmi lähteä kyttää. Okei vittu, mä vaan tuun. No niin. Ammutaan se nyt, ei! Hei mun ammolla. Ei toinen poliisi, kuka tässä vieressä. Levi ammu tuo viereinen vittu. Levi, vittu täällä oli poliisi. Odot. Takana. Ei vittu, mä kuolen. Takana Jape. Joo, mennään. Tää on ihan onnistunut tää jengi. Mä kuolen. Joo, ei. Mennään. Mä oon vielä elos. Joo, mennään. Mulla jäi vältsä kuitenkin. Minä olen spaavannasi. Mä oon vielä elos. No niin. Mamma-auto. Tuli lamauttaa sivusta kun katsoin povista. Mamma-auto. Levi. Ei niillä Mä oon mamma-auto. vankilas vittu. Kuka mistä sä oot? Ei mullakin on Altima. Ei käydä hakee Levi. Kuka mistä sä oot? Se ei toimi tässä pelissä sillä, tää on niin vitu retu. Kuka mistä sä olet? Vittu, 2 tonnia pitää maksaa, että pääsen vittuun täältä, en maksa. Mistä sä olet? Riversitys. Mistä on autokari? No mitä vittua, niillä on auton vittu. Eiku ei Rivers vaan siis Springfields. Niillä ammus se. Ammo loppi, siis se one tap. Mitä vittua? Siis Vittu poliisi mä ampuu. pääsin nyt vankilaan. Mäkin oon 2,5 minuuttia vankilassa. Poliisi ampuu viatonta mustaa miestä just. Levi, missä sä oot? Onks vielä vankilassa? Mä oon vittu vankilassa, sinne missä kaikki neekerit muutenkin on. Jos mä vittu vaan bailouttaa, mulla on 30 tonnia, mulla on bailouttas. Hei, mä oon täällä sisällä. Ai vankilassa. Niin, Korjatko se nyt sen auto? Mistäkä sä oot? Ei, Mistäkä mitä sä oot? Sä oot jäänyt kiinni täällä Eiku myös. Springfields.
Siis poliisi kumpi tappoi se on? viattoman Kumpi se mustan on miehen. Just. kumpi se Joo on? joo. Kumpi se on? Kumpi se on? Joo, Kuka siis kumpi se se ei on? mä tiedä, se vaan arrestas ja Kumpi se on? Onko se isompi vai pienempi? Siinä. Hyvä. No, hei, nyt jos oikeesti tuo poliisi pidättää, mutta mä Pekka, en oo missä sä olet? Missä sä olet? Springfieldissä. No, Se pieni, se... se toinen, missä No, mutta kysyn sulla se- minuutia, että onko pienempi vai isompi. No en mä vittu tiedä, onko se pieni vai iso. Mikä mä hakee aseen ja tankkaamassa? No se on se Jotain pienempi. pieni, just tää pieni. Kyllä Jasperi, tämä pieni. Minä mä käyn tankkaamassa ja hakee aseen. Trison Pex. Jaha. Ja savarisseksi. Bailoutetaanko? Paljon se maksaa? Ei se maksaa mulle liikaa. Kalkleivän köyhä musta Trison kirja. Pex, kama. Trison Pex. Mä en voi hengiä. Köyhä musta kirjalainen. Aina George Floyd. Kai tää nyt on sit tää on varmaan automaatti, koska ei tää voi olla niinku manuaali. Eiks tää Kai mä sinne Springfieldin motorin ja mä tankkaa sinne. Vittikö te hakee mut kohti silloin kun mä spamnaan vittuun täältä? Mä 8 Mä sekkaa. se spawnille. Onko se teillä tossa? Et. 2, Mulla on sininen 1. Altima. Noniin. Noniin mä vaan... No niin, joo. Tai jaksaks mä otan 30. Voi. Mä spawnasin ihan huitsi vittuun, mä sanoin, että... Mulla on puoli tankkia, et mistä te ootte? Mulla pitää vähän alle tankia ja mä menen tonne Springfieldiin tankkaan. Mikä Stolen vittu tää vehicle. paikka on? Well, joku on varastanut stolen vehicle. Voi jumala. Näkö. Jape, missä Eikä päin tässä sä nyt mitään oot? liikennesääntöjä. Mä oon Mä ajan niinku Springfieldissä. kaistaan, niin eikä se Onko se poliisi. Springfield se vitun iso vai se Joo, vitun mä oon pienemmässä. No mä oon Siis- River Cities. Eikö Springfield? Eikö kumpi tää? Mä tuun Voi Springfieldiin. Siis Meillä on onko pienempi Springfield nyt se Springfield. vitun... Springfield pienempi, siellä oikealla. Joo, mä tuun sinne. Nyt tankkaan nyt. Onko siellä car service tai sellaista paskaa? Joo, mä menen Ai, tankata oli sitä. siinä. Pasku Pasku. mun auto. Ei vaan semmoista repair shoppia, tee kai. Onhan tää. Vai Ei on? herregud, tästä mennä Ei, ylös. Jape. Jape, päästä kyyti. Sä hoidat nyt Mistä ajamista. ootte? Joka mielessä sitä, että neekerin raiskaaja lähetti mulle viestin. Niin, mitä sä lähdet mulle? Jaha. Missäs meidän loput mustat boitsit on? Hei, mä saan page. Joka mistä sä oot? Nyt mä taidan olla, ei kun nyt Kuka, mistä sä oot? isossa kaupungissa. Mä oon Voi. Nyt Jape vauhtia hakemaan näitä muita. Niin, missä niillä on? Isossa kaupungissa näyttää Mä olevan. voin ottaa poliiseja, pitäisikö mun lähteä Mikä venatkaa Ottakaa skuadia menee asekkaan. venatkaa tummaiset. Ota sit mä mietin, että onks tää Glockia, kun mulla on tämmönen autoklikkeri, niin mä saisin switchin siitä. Jape, mihin vittu? Käänny vittu ympäri, Jape. Mitä vittua täältäkin pääsee? Pääsee melkeinpä nopeammin. Bowlies. Oh, fuck. Fuck the bowlies. Ei ne meitä ota kiinni, ne on Mä ajan viattomia. jo asekauppaan tänne Riversiin. Viattomia ne Joo, ota niilläkin sinne mukaan. Mitä vittu tää tekee? Me ei oo tehty mitään. Joo, me tulemme. Hei, Norvegian Jape, nyt me... terroristit. Joo, Jape. Meidän pitää tappaa Joo. tätä sanomaa suklaaks tää ei. Mä Chocolate sanon boy. suklaaks. Joo, mua. Sit sä Kuka? sanot sille, Ai poliisi, Norvegian ai poliisi. terroristi. ei, Niille, onko siinä parkkipaikalla? Vittu Elko liittyy tänne myös, niin nyt pitää... Niille, oletko siinä Olen parkkipaikalla? Voi vittu. Okei. Miksi me ollaan täällä paloasemalla? Vittu mene nyt sinne vitun parkkipaikalle. Joo, no... Missä jotain Alvara kuskelee ja Ei. hirveä. Mitä vittua, miksi on niin vittu iso? Noniin. Mä katsotaan mun pakettiauto. Mulla on pakettiauto. Mun mielestä mä ostin pakettiauto. Mullakin on Joo, Joo, pakettiauto. eikä sulla ole Noniin. pakettia. Mä oon parempi kuskilevi. NHH. Mikä vittu Deku? Mennä tuoda kyyti. Tonnes. Joo, miksi Joo, Jape mutta- kuoli? No kun Kuulenko?
No. Ja Niilo, Mitä? miksi et tuu kyytiin? Siis tää oli se, joka sanoi mua suklaaksi tai Norvegian terroristi. Miksi sen displayn enemmän NHH? Jape vittu, tule nyt kyytiin pakettiin. Mä katon mikä Sä näistä kuolet paketti on. äijä. No vittu ei mua kiinnosta. Mikä näistä on? Hei, käydäänkö ostaa Paketti ase on. mulle? That's pretty Vittu. tough. Elkko, tuu kyytiin. Ihan sama vittu tuu hakee mut. Okei. Mut siis tuolla I vittu don't tuo this is valkoinen. Roblox documentary. Jumalauta. No niin Elkku. Ei se Mä vastaa. ammuin Voi tänne, vittu, ei Jape, kere tule nyt saatana. vittu kyytiin. Mua ei vittu kiinnosta. Ja mis vitus tukeo? Mä oon täällä vitun asekaupalla ottanut puoli vuotta teitä. Mä menen nyt Miksi? auton korjaamaan, koska teillä kestää niinku 14 vuotta. Vittu, meillä on nyt tulossa, mut vittu kun Japen piti hidastella. Ja kun tää yksi No joku mitä vittua? kyrpä saatana. Hei, Siinä nyt on se tulee- punainen. Niin, me Niin, laittaa joku punainen, Vitun joo. pedofiilileivi. Nyt tämmönen Ää, squadi. Niin, minus Elkku, koska Elkku on jossain kuunaamassa. Minä olen saapunut tänne. No niin Äsken- Elkku. No niin, Pois me käydään niissä. hakee Elkku. Käydään Ei, hakee Elkku. se on se. Käydään hakee Elkku. Elias Hakureissu. Joo, on. Joo, Se on vittu, Veli. No vittu, ei oo aseita. Ei oo aseita. On aseita, saa täällä nyt olla jo aseita. No mullakaan ei ole. No niin, käydään nyt hakeessa vitun Elkkuun, niin Voi siinä vittu, tukee. vittu. Missä se Elkko on? Paskakuski, paska. Jape nyt vittu kyytiin, mennään hakee se vitun Elkko. Kyllä. Vois voi Sitten vedä. kun toi Leevi, Japesi mitellä me vitus tää vieläkin savuttaa? Minun on mustempi henkilö, ei Noniin. oo. Tämä on Noniin. kyllä, minä olen se musta. Jape, vittu lopeta se Piti säätää. antaa varoituslauka. No se haluais niinku Jäpel on toi muscle memory, et niinku se näkee jotain. Pelkäs säikäi. Ei, ihonsa otti vallan hetkeksi. Tuliko lihas muistista toi? Joo. Muscle memory. Voi- Mistä muualta? joskus. Suoraan selkärangasta. Nyt sen äijä on pakko olla lähtenyt täältä vittu. Ammutaan Missy Chocolate Boy. Voi vittu mä otankin täällä auton alla. Tää Glocki. No niin. Vittu mikä Joo, hyvä. joukko meitä täällä on. Ei oo Glocki, fuck. Miksi mä en voi Vai ikinä- mitä mä oon meistä mustin, se on se tärkeintä. Minulla on eniten oikeuksia meistä No Vähiten, eikä ole, vähiten, toisin päin sulla on vähiten. vähiten oikeuksia. Ei, mulla on eniten ampumisoikeuksia. Tässä maailmassa sulla Minä- ei ole, eli poliisit tulee ampua sua enemmän, joten nyt niinku... Minä on mun ensin. Hei. Sen lisäksi, että mä juoksen nopeammin, ammunkin nopeasti. Pitäisikö fiksaa tää pakettiauto sama? Että sitten ei meillä muutamasta vuodesta paskaksi. Tätä gang meetuppi taas. Noniin, kyytiin. Vai, negeri Elkko. osaaja. Elkku! Aha. Ammuu sut saatana. Kyllä. Mihin mä pääsen? Perkele, sinne ne. Mustikset valmiina. Kato mä täällä pelkäjän penkillä. Kun mä tänne Mä oon täällä takapenkillä. ylemmän luokan mato. Mutta pitäisi tehdä silleen, että mä pystyn silleen avaamaan tää takaove ja ampua. Totta kai. Se on mitä minun... Mitä ammun tää poliisasman paskaksi? Leipä mä räjäytän tän. Selvä. Mä pystyn Pitäisikö muuta? avaamaan. Tässä Jäpä popsit. Sipsi. Final cuttia. Painalka. niinku, no ei kun mene siitä ylempään. Oota. Well. Oi Eikä vittu, käy mä en tää- nyt jaksa tätä paskaa. Mä käyn vetää Kyyti palohelvetin. No niin, veto. Tulkaa, mä vedän paloa. Kurpakin. Mitä? No niin, well. Poliisi toi vitun. Miksi mä en saa wanted leveliä punaisin päin ajelusta? Koska Koska me sä... ollaan mustia, se kuuluu meidän. Niin. Koska noi kamerat ei näe meitä. Ei erota Voi meitä vittu, muuta kuin... meidän- Vittu sä pystyt vaan kyllä terävän toi mikrofoni. Eikö ookin? Niin, no vedä noin... Nyt se varmaan Siis kuulostaa sä paremmin voisit kuin aloittaa voice joku podcast. isolation. Sä voit kyllä ottaa
podcastin kyllä tuollaisen mikro. Joo. No Näin mä en halua pitäis. tietää, että meillä olisi podcasti, vittu se olisi niinku... Se olisi sellaista helvettiä. No ei ole, kun sä kyllä liittyisit aika Vittu, samanlaisiin tää kuulostaa keskusteluun hyvältä. heti, niin ei nyt ihan nyt siinä niinku Haa. Joo, mutta se on se pointti, että... Siitä tulee Ja eri... shooting poliisia vastaan. Kato, täällä on poliisi. Joo, no niin, ammutaan. You are now wanted by the police. Noniin, switch esiin. Senssi on aivan liian korkea. Noni, Tuka, sori. ai. Vettä. Nega down. Ei, toinen poliisi. Poliisi oli lähellä. Ei, mä menen altimalle. Poliisi kuoli. Kuoli. Ai niin, rahat. Vittu ne Noniin, pakuun. Tarkat ammunnat M14 DMR. Minä olen hyvä. Joo, juuri näin. Nega disneydet. Valitettavasti Tota SEAL Team 6. Kaikki köyteistä hätä. Meal time 6. Helkäti perään Leevi, ammattilais. Ei tulla Helkatti, mä menen ryöstässä. voi vittu Jape nyt. Tää on ei, se on hyvä. Ei kun ei se on myynnissä, voi vittu. Paljon. Se on myynnissä, en vittu. Mä vaan muuta kattoo. Täällä on mukavaa Ei oo SEAL Team, se on Chicken Team. Meal time. Niinku toi ku Floyd Team 6. 85 Seal, se on liian- tonnia se on uusia liian- hintoja. Steel Team. Steel. Niin, Steel Team. SEAL, se ei oo... niinpä. Alas on se. Steel. Vittu. Mä hakee kokista. Niin, SEAL Team. Sitä kuka paras on Man of Steel. Mennään. Mä otan teidätkin mukaan tonne alas. Mutta oot sellaista mannapuuroa siellä. Oo. Tällä mitä sitä taas. 2 tähteä mulla Leevi. on paljon Leevi, Mitä? jos miettii tuollaisissa airsofteissa niissä, niin eikö se olisi parempi, että se niinku CO2-kapsula on siinä mägissä? Koska jos siinä menee joku tiiviste, sit sä voit vaan ostaa niinku uuden mägi eikä Joo, se tarvitse on siksi purkaa. just parempi. Ja myös sekin, että kato, Ai, jos sulla on useampi mägi, niin se kaasu ei lopu sillä kesken, kun sä vaihdat sitä mägiä. Niin. Eikö se oo siinä sun AK1 niissä M4, missä sulla on siinä mägistä ja ne? Joo, mulla on just nois. Jos tämäkin kun mä nyt katon näitä, niin mä etin just jonkun, jossa on mägin sisällä. Se on valitettavasti no Crossmanin pistooleissa on silleen, että siinä 1911 siinä, mikä se MP28 oliko se vai M28, P28, en mä muista enää mikä se oli. Se VV2-aikainen, niin niissä valitettavasti on se siinä pistoolissa integroitu se kaasu. No niin, sitten mäkin vähän Mitä ympyrää sä nyt levi vedät? No yritetään vittu poliisia! No niin, ammutaan. Vähän etäisyyttä. Ei tarvii, ammutaan se pois. Kysään Vähän läpi. etäisyyttä, viedä Voi vittu. Ja vielä nyt lähde kokonaan karkuun, nyt jos poliisit olemme ammutaan se heti. SEAL Team 6. Steel Team 6. Mites te ootte? Meal time 6. Okei, nyt toi yksi tarvitsee apua. No niin, mä ammusta. Kaikki perää. Joo, se on vitun lovi. Väistytkö mä? No niin, Yes, mä sinne meni. saatiin se. Mustat veljekset nyt turvaa. No niin, musta veljeskunta Oh hoitaa. fuck! Onks toi poliisi? Kato, Miss? mä oon musti kai. On, eiku ei. oo. Ei oo. Ei, sillä on Niin, combat. mutta- Starving Marvin. Ei oo poliisi. Muistakaa se. Myytiin. Mä avaan mun kokis. Miksi Jape hengittää niin kovasti? Onks Mä niin flexaan intense George hetki? Floydilla. Mä flexaan George Se Floyd. pystyy hengittämään, antaa sen nyt. Niin. Vielä kun mä voin. Toitteko eräs? Niin. Toisiko meidän rakas ystävä Floyd. Meidän kaikkeen. Known for his mayo. Banana sandwiches. Kuulostaakin jo niin oksentaa. Ja älkää Oi, koskaan unohtako sen call signin. Se on George Floyd, also known as the Big Floyd. Älkää koskaan unohtako Big Floyd. Ei kun niin on, niin se räppäri Big Floyd. Ei tässä on tommetta. Se Tombe teki Enkun luokassa, siitä vitu presentationia siitä George Floydista. Se rupesi demonstroimaan, miten se oli polvelteen siinä. Se rupesi että se oli Big Floyd. Se rupesi sanoa, että se on inspired by the race.
vittu opettaja. Silleen, Toi on kyllä vittu paras. Mä oisin halunnut olla siinä, kun se sanoo I was inspired by race. kaikki vittu rupii nauraa, kun Milla kattoi silleen ihan vittu huolet. Tombe rupi siis silleen, että I meant by the support. Ja silleen jotain. Hei tuolla! Ai englanniksi. Se Leevi oikealle eteen, asekauppa päin. Tossa, vasemmalle. Joo, nää. Lähetään perään. Se on ihan siinä edessäpäin. Lähetään perään. Noniin, musta Siinä voi on. näyttää. Kutoffataan nyt. Joo, no Just näin. Toi ihan vittu mun päällä. Sillä ei asetta, sillä ei aset. Takas auto. Vittu onnekas. Mitä helvetti? Miksei sitä voi ampua? No, Sillä ei aset. Steel. Vittu kattaa muija tänne tulee. No niin, Leevi mitä nopea tapahtuu? pois. Niin, Ei lähde vittu, se backwootiin. on No niin, vittu voice pois. Se otti joku vitu voice chat, mä kuulen sen. Joo, se... Voisin ite sanoa jotain fuck you nigger. Sanoiko? Mä voisin sanoa silleen. No sano sen. Katsotaan, mä menen takas vaan. Mä menen sanoa. Mulla ei mut edes aina olla sellaisia oikeuksia, kun mä en ainakaan näe sitä logoa tässä. No siis mä oon tehnyt sen vitun ID verification ja Jasper, Amisphere. niin mäkin. miksiköhän sinulta on lähtenyt ne oikeudet? Mietitäänpä nyt silleen ihan loogisesti. Miksi? Miksiköhän sulta on otettu ne pois? Niin, miksi? Katsotaanpa kun... Haka- Yo niggers. Lähetään. Ei tossa on joku... Kaikki maahan. Vittu mä kuolin. Mist niitä on? No ei kaikki on ollut kello aseen symbolisia päällä. Niitä voi ampua. Mennään majaa sinne. Äkkiä nyt takas autolla, Venät takas kasia, autolla. Remember our policies. venät kasia. Heti alkoi tuli, kun Leevi alkoi avaa vähän niinku poliittisia mielipiteitä. Tai siis Venät vittu, kasia. tää yksi poliisi selittää jotain ihan random shittiä. Mä en ymmärrä mitä se selittää. Minne te menitte? Me ollaan yhä täällä vittu samassa Kuuntele. Joo, Hetkonen. vittu, mä tulin toiselta puolelta. No tulos vittu meitä päin, ne vittu kytät. vittu Jape, tuu nyt tänne. Mene, Vittu sä Jape. menet vittu Sä vittu tönäsit mua. Älä mua rupee syyttele, sä ite tönäsit mun autoa eteenpäin. Remember our policies. 3. Miks mun auto palaa tuolla? Laita riippukeinu Ei se pala. Kyllä. Tän tuli EBT tuli just mulle 372 euroa. Jumala. Kyllä vitussa ne poliisit. Saakohan foodstackseilla aseita? Ammutaan kun joku random äijä täällä oikein paloa se symboli. Tai valkoinen. Eikö se oo hauskempi vaan ampua poliiseihin? No, Ihan sama. Joo. Kaikki Ei- ammutaan. Nyt me vihataan poliisi. Kato, Ihan et tää sama. GTA Online, niin annetaan vähän edes rauhaa muille. Mhm. Niin me ei voida kuitenkaan pilaa Mitä meidän... vittua, kurbin Ei voida takia, pilata niinku tyyttömiä vastaan, me ei voida pilata meidän musta maine, koska muuten me ei saa tukirahaa. Tää vaan poliisia mitä sanoo, vittua, no menikö nyt vaihe? Se vaihe jäi vitoselle, vaikka tää on automaatti. No niin, täyskaasu. Kun on variaattori, Onks tää poliisi? Undercoveri tässä olla. Kato. Se on oikealla. Onks tää on? Se on undercoveri. Juoks se karku? Noniin, parastakin pelkää. Se menee karkuun. No kato siinä. Ulos. No vittu. Siinä toinen poliisi. Tuolla Chadi. Kato, sinne kuoli yksi. Vitun lovi. Perään. Joo. Ammutaan joka ikinen poliisi, joka meidät haastaa. Kuole jo. Täällä on joku läski. Mä ammun sen. Kuoliks se? Täällä on joku Joo, se vitu kuoli. läski, saatana. Ammu se läski! Ammutaan se vitu. Missä se mihin Missä? vittu se pontso meni? Se yksi Se on läski, se tuolla, se vitun pitää läskinaama, se lähti karkuun, mä en saanut siitä Ui siellä. vittu. On siellä. Se ei ollut engaged, Autolle. Two seats. Ei mennään Gunstorelle, mun loppuu ammo. No se oli sellainen two Ihan- seat. Sellainen niinku 2 penkkiä tarvii, et menee. Takas pakulle, mennään Gunstorelle, mutta tää ottaa vähän ammo. Mä vannoin, että toi muuten ottaa yhdestä paikasta, niin se ottaa niinku takapenkit, et siinä ei mahdu. Mitä tää nyt menee sisään? No Ei. sivulle. Kuka ei päihitä Steel Seam 6? Se oli kyllä hyvä, jo hypättiin ulos, me ammutaan sen selkeä.
Vittu, onko tää yksi äijä vielä täällä, millä mä huusin neekeriä täytti? Kato. Ja Ja ammutaan. Kaikki ne päällä tulee asesymboli matalaksi. Noniin, Mä matalan. otetaan tässä rahat. No, Ja vittu vihreä. Tää vittu. Siellä vetää ambulanssi ohi. Mitä vittu tää yksi selittää? Se puhuu tyylisi radiopuhelimeen. Että se on perfect. Vittu se selittää. Kuuletteko tekin sen puheet? Vähän. Eiks tää toimi tää Fire Alarm? Tai siis näettekö tekin sen vitu symbolin näitten päällä? Joo, Näettekö? näen. No niin, lähetään. Kyllä. Me nähtään. Näkee vaan Yo guys, join Steel Team 6. Steel Team 6, join. We are the best niggers of the game. Ei, sillä poliisi. Sillä ei sitä asesymbolia päällä, eiks Oh, niin? no. Se toinen, se uus. Varo, vittu niillä varo. Perä. Kyytiin. Leevi. Voi vittu! Remember our policies ilmatkus. Leevi. Maamu poliisi. Leevi kävelee suoraan tulilinjaan. Eikö vaan Niilo kävelee suoraan tulilinjaan siihen. Vittu, käyvitä omaa kaistaa, saatana. Hei! Vittu, mihin se poliisi meni? Se on meidän perässä. Noniin, pysähdys! Mitä vittua? Ai tuolta sivulta ammutaan, kaikkialta ammutaan. Retreat. Ota, joo, kyytiin. Abort mission. Elkku, vittu napina. Saatana napina. Kyytiin. Älä nyt aja karkuun, saatana! Ei, tulkaa nyt vittu kyytiin, Elkku! Vittu, ehkru, minulle kyytiin! Pois, älä jää se auton alle. Can't breathe. Et sä ole kolmen alle. Ai vittu. Se Elkko kuoli vittu. No niin, aja spawnilla. No helkätti. Vittu leevis, pisti mun polve alle saatana. Ota, menkää jonnekin, mä tuun helkätillä perään. Ei vittu, mä ollaan tässä justiinsa. Hyvä. Ai saatana. Vittu, Jope ei nyt hyppäänyt vittu ulos. Mennään. Voi vitun nekrut, saatana, nyt takas kyytiin. Mennään. Se on 25 tonnia toi jammopaku. Jos tarvii jossain vaiheessa, minulla on helkä. Sinne ei tarvitse mahtua. Well. Tummimmalla meistä on helkätti. Totta kai, se on minun uskomani, se on minun kulttuuria. Kyllä. Mikä nää kadonnut? Ammutaanko ei tuossa sisään heti kun se En astaa? mä kaustaa ammuboksin. Vittu mä jään polven alle. Sillä on ase. Joo, ammutaan. Vittu mä sain ite ai, mä ite saan nyt line of No fire. vittu sä hyppää tuohon eteen, niin mitä vittu saunaa? Mä en saa. Invakka. Hyppää auto alle ja toivot ettei saa ajaa alta. No mut mä olin ostamassa ammoboksin ja alat siinä sprayan mun päälle. Niin, no kun ne... Ei, kun mä hyppäsin siihen skimmarin sinne EB sivusta. titli. Random taas maksouta. Niin, EB titli taas. We are the niggers. Se vitun... Mikä se on se? We are number one, mut vaan. We are niggers. Tai we are the Ku Klux Klan. Niin, we are the Ku Klux Klan. We'll always hate niggers. Eikö se vaan? We are the nigger clan. We'll always hate police. Vai mitä vittu se? Oh helkät. Pit maneuver. Pit maneuver, Ai, no se niin ammu. poliisi. I have nine guns. Ai ihan nainen kanssa. No pit maneuver. Ota, Pit maneuver. Ype best car. Sehän on jotain koodikia tässä laittaa. Noniin, käänny oikealle. Noniin. Ammutaan. Mennään. Vittu. Mennään hyppää. Mennään pois. Ammutaan. Vittu se lähti. Älä vielä Vittu, lähti. miksi tää mun senssi on suurin? Voi vittu Jope. Mennään nyt vaan niitä poliiseja härnää, toi nyt varmaan muutenkin. Miksi ei tuke hyppäät sit ulos? Ei takana. Niin, tää hyppää ulos. Ei takana on se sama. Takana. Mitä? Onko? Vitun bensitteli siellä. Heti vasemmalle. Siinä. Sama. Noniin. Sheriffi. Perää. Perä. Lähtee karkuun. Pelkää meitä. Tunnista.
Tuli Se on perään. yksi. Ei se tiputtaa noita. No, mä yritän Perkele pitmanuvera, pois. vittu. Tuli perään, vittu. perään. Moi, joo. Eikö me tossa me oltais ehkä keritty ampua se auto paskaksi? No, mutta olis täydellistä, jos Leevi olis pinnannut se. No mä yritän Me just. vielä ajetaan. Leevi ja George Floyd ei Kato. ollut muistanut hengit. Kato vittu! Hei! Ei siinä! Ei vittu. Kyllä pelkäävet legit. Ihan karkuun. Vittu äijä. Jos blästät tää voice siis mun sit saadaan bändi, mä sanon se. Vitun vittu! Tule tää nyt ulos, ulos! No niin nyt ammutaan se pos. Ei se palaa. Palaa, perään. Vittu se on suuri. Mikä sun mikis tuli yhtäkkiä? Niin se on saatana Missä on? Kaikki alakertaa. Onko se alakerras? Okei, nyt tämmönen Steel Sim 6. Hei, takatulos. Vittu saatana, ampukaa se vitun neekeri, vittu! Missä vitussa te olette? Ai saatana, mutta on muuta. Miten vitussa se tuli noin nopee? Oi vittu Niilo, sä oot kuollut ihan just. Kuinka monta tulee? No mitä vittua? Miten se tuli mun takaa ja pidätti mut? Niggers. I do not associate with niggers. Ja me mitä sä teet? Missä sä oot? No niin, näkyy. Mä vittu kuolin. Tässä on yksi. Meitä on vielä hengissä. On ihan tässä nurkan takana. Siihen Ai ja nurkan. siitä niin paska. Ai vittu. Vitun hyljes. No niin sit. Mennä päätä. Ruutaan tapellittavaa tää. Mä tästä nyt hyvää paikkaa. Päätä laulu. Mistä te ootte? Vittu vankilassa. Kaikki sun Kai sä oot syytä, vielä Jape. vankilassa. Kaikki Mitä? Jape sun syytä, fuck Ai you, kaikki on Jape. vankilas. Kaikki on Ei. vankilas. Ei mä Ei mä ja kaksi. Niilo ja Elko. Lähtikö sieltä se switchit pois, kun te kuoli? Mistä te ootte? Mistä ootte? Mistä ootte? Mistä No ootte? vittu vankilassa, Jape! Niin vittu leveä ei kysynyt sulta vaan Tukelta ja muilta. Me ollaan kaupungissa. Sä oot jopa Niin, siellä mikä luonnollisessa tämä on elinympäristössä. Leevi on siellä missä Mennään vandalisoimaan palomiesten työtä. Leevi on siellä Okei, missä tätä kuuluu. toi tuolla. Olen jo No. kahdesti vittu vankilassa tässä pelin aikana. No koska sä No, kuulut koska siis. se tumma johde. No vittu, Niin, ei kuulu, mun No pitää olla niin, jammupako kuunnella. tulee. Mä oon tämmönen nekru. Best nigga on the game. Kato tätä muutta whippi. White van, black skin. Ja valkoinen tyyppi ajaa. Pitäisikö munkin klippaa mun povista näet? Niilo. Kuolet. Ihan sama. Leevi on siis screen. Pitääks tää vittu vaan 8 Joo, viittaa? Siellä on sellaisia niinku mainoskylttejä. Muistakaa sinimusta liike. Taas on sinimusta liike watermarkki täällä. Niin, sinne oli käy sponsorointi. Tuossa siis eikö sä vähän niinku mainos-tvllä on siellä alapalkka, koska siinä pyörii. Niin pyörii. Sinimusta liike. Vihaatko sinäkin? Tuke. Sinimusta liike. Vittu, tulkaa hakee mut 10 sekan päästä jostain. Mä en tiedä mihin mä spawnaan. Mennä, tuke. Sinimusta liike. Mikä se on? Voi Mikä vittu, mä oon se on täällä vittu paluumuutettu? pienessä kaupungissa. Sukupuutto. Jape. Me tullaan. Sukupuutto. Onks täällä asekauppaa Niin. lähellä? On siinä keskuskadulla. Sinimusta liike. Sukupuutto tai paluumuutto. Sinimusta liike, se on logo Ahvi ja aina mustanen ja välillä. Suomi valkoisen. Niin. Kauas tää on tallennus ollut päällä? Iitäkeskus 19, mustana ja mulla oli joku loppusuomi aikaisempi, valkoisena. siinä oli joku parikymmentä minuuttia. Siis Mulla on vittu OBS ei oo 5 varmaan väliä, Jape. Tai siis Niilo. No mitä? OBS sillä ei oo varmaan väliä mun mielestä, että... Niin mitä siitä? Et sillä ei oo väliä, että kuin pitkä se klippi on. Striimasit Niin, sä ei vai oo. pistit sä nää tubeen? Mitä vittu? Joo, Striimasit. niin. Striimaa kikki. Joo. Kikki. Voi vittu, nyt tää Oikein. on harrastaa seksiä tää peli. Kyllä mennään George Floydin arsenaaliin tänne katsomaan. Noni, Hei, taas tuli. mikä se olisi hyvä? Food Vedetään M9 switchi. Miksi sä kuolit? Ei, mä en voi hengittää. Se polveella. Se on kuule 308. Tämmönen AR-10.
Se on Niillä se. vittu kuoli oikein syöpää. No. Mihin niillä minä spavnasin? Spavnasin Springfieldiin. Joo, ei kun tänne isompaa. Niin niillä taas No, on niistä jotain paska. hengitysongelmia. Who is Hengitysvaikeuksia. this? Hei mä tuun tän ilmaisella autolla. Onks mä vielä teidän Tough Gangissa? Joo. Kannattaisiko mennä tai no joo, en mä tiedä, ei kyllä enää. Mennä minne? Now, you are now wanted by police. Mitä mä tein? Onks mun ihonvärit Mä- okei? Joo. Mä ajattelen jailbreakia, mut se ei oo kyllä Ei samanlainen. vitussa. Se on niinku niin Niin sieluton leipi, sä vihaat paska. siellä. Kyllä, siinä ei oo Mut mitään siellä sielusta. Siellä on helikopteri, siellä on helikopteri. No mäkin voin koodata pelin, missä on helikopteri. Kooda. No, mennäänkö kohta? Ai jailbreakia oikeesti. Ei vaan vittu koodaamaan sitä vitun Joo, peliä. no me koodataan. Tuleeko siitä Giga vittu Shooter kortti? 3D. Niin. Se on niissä altivuria sitten. Aina jos stop-merkkä pysäytä, käytetään vilkkua. Ja sitten kato mennään No, nyt viittaan ei ajeta liikenteeseen. fiinisti. Nyt ei ajeta fiinisti. Missä se nekru täällä on? Niin on, minä vittu se liikutus. Mä ajan täällä autolla täällä. Minne? En mä tiedä missä. Tää on tässä Three Guys. Vittu Niilo. Miksi sä sanoit, että Missä sä olet? Missä sä oot? Missä sä Vittu oot? Niilo. Parkkihalli, jossa kuolit. Voi vittu Niilo. Ei poliis ammutakseen. Hei mä oon Ei, se koripallokentällä, menee mä perään vietän vähän aikaa. Venaa, missä vitu se koripallo? Eikö se oo tässä? Joo, tää Tuossa se on mikä tuo on. punainen auto, niin joo. Well. Eiku. Mä niin tuun nyt. Mä haluan tuun hetken nyt. heittää. Mäkin, mä en pysty heittämään. Yo nigga, where's your problem, man nigga? Niillä heittäisit Where's your yli. problem, nigga? Where's your problem? Ai nigga? vittu mä kuolin kun mä... Mitä Where's vittua? your problem? No niin, jää puolella? Elkäkin alle. No niin, Niillä tunne, nyt me mennään. Vittu Niilo. Mä haluan pelaa koripalloa. Tietenkin haluut, mutta nyt meillä on vähän kiireempi tehtävä. Elkku jää vittu polven alle. Siellä on niinku vähän ahasta siellä takana, niin. Niin siellä on vähän vaikea hengittää sitä. Tää hyppäät kyllä Tuonne renkaan. kyytiin. Mä haluan vittu tehdä missä mun Ehkä toi Vänni halusi, kun se oli valkoväri, niin se ei jotenkin Niin. tykännyt tosta elkun väristä, niin se Niin tummemmasta. Pitää vetää vähän... Oi vittu. Pitää vetää vähän helkätille vähän hauska. Ei voi. Well. Mäkin haluan tulla helkattiin. Ei nyt takas autoon ja peo. Mennään Niin, poliisi. mennään. Poliisi. Pitää vähän nigerisoida. Ja sitten... Niin. Ei kato, siellä se on tiketti annetaan, no niin. No niin, switchataan se, switchatkaa se. Ai vittu, mäkin jää Okei, polven. kuva. Miten vitun tuke kuoli? Kuten kuoli polven Joo, alle. siis oikeesti jää Se polven alle. Siis tota autoa toi kun syntyy. Polven alle. Polven alle se jää. Se on seuraavaksi sit Leevi. Niilo on jäänyt. Elkku tuu nyt vittu kyytiin. Elkko, ne tulee nyt vittu kyytiin ennen kuin tää poliisi Me russaa. mennään nyt. Elkku tuu. No niin, me mennään nyt. Kyllä, Paina piti kertoa, eetä. ketkä me ollaan. Mitä Elkku tää on? tulee nyt vittu. kyytiin, äläkä haistele sitä auton pohjaa. Mistä tukee on? Taas tää Springfieldis. No voi nyt jumalauta tukea. No kun ei tää Siinä- saa... Sheriffi pysähdy ja ammutaan se vittu. Ei, vittu. me pitää käydä hakea kato tukea, kato, me saadaan reinforcement meidän Steel Team 6. Ja mä korjasin niinku autoja nyt. Kiinni. Keväällä. Pitäriemmä rahaa kaikki. Se oli ehkä tummin neekari, mitä mä tiesin. Parempi. Pitääks ne plurraa nää kaikki sanat tässä? Jos haluat. Kyllä. Kyllä. Minä vaadin kerran, kun sä oot rekordannut mua, et sun on pakko. Japa, mitä vitun väliä siinä? On Me hyvä vaan Joni, ehkä osoitetaan, niillä että on tälleen niinku... poliittista mielipidettä. On se sillänsä kyllä, mutta tää on niin Missä nyt se vitun Watermelon Valtio on Felon niin on? korkea. Siellä on Watermelon Felon. Taas sano ilman, että niinku... No niin, Watermelon Felon tuu kyti. Nyt me näettiin Vitun sheriffejä. hidas. Hidas neekari. Niin, Jukka, miten sulla on noin ihonväriä, sä oot noin vitu hidas? Niin. Se oli niinku ainoa perkkiä Mutta sekin pink mukaan. white. Ja sitten Jappe, missä sun Eli Camelo rekisterikilpi? Missä lukee Floyd? No mitä Who is vittua? this? Who is this? Jackie Chan tuli sieltä. Niin Tukka Chin, vitu hyödytön melonisyöjä, saatana.
Mitä mä oon tehnyt? Liian hidas. Niin. Et oo tänään Kuka rööstä tästä yhtäkään. on luminen henkilö? Kuka tästä meistä Oot on? häppä. Niin, mut mä oon ainakin nopea. Mä en oo hidas kuin sinä. Se niinku sä oot häpeä meidän ihollemme. Se on Niin, kuule se, että kuka ampuu Switchillä parhaiten, niin se on niinku... Mutta mieti nyt back... Hei, sut Ja oli sillä niinku mä piiskat lisään kuoliaaksi, Switchin joku tähän sä mun et saanut nelonen. battle rifle vai mikä tää on. Mä pistän autoklikkerin päälle, niin... No sit sulla on niinku Glocki Switch. Tässä pelissä on valitettavasti Glockia, mutta ja mulla on tämmönen Ei niin full oo. auto switchi. Kokeillaanko... Ei, tossa poliisi. F6 sä voit käyttää sitä, mulla on ainakin se. 2 poliisia. Nops. Viis. Poliisi Täti hyppäs tohon autoon. Missä poliisi? tuolla. Onks sulla skitsofrenia? Ai tässäkin on sheriffi. Mitä vittu mä edes näe missä? Vaan hengeltä. Se on kuollut. Kaikki vaan hengeltä. Floydimobiiliin. Hei mitä tälle on rahaa, hyödytä. Meni levituuks. Joo, mä vaan reloadasin. Mut switchi Hei, ei toi ole pelastaa toi järkevä. yhden. Hei, toi pelastaa toi poliisi. Ei voi antaa, hei. Oliko? Vittu helkku pois tieltä! Ei voinut antaa Aivan tapahtua. just Ei voinut Nyt antaa. takas. Hei, Move formataan away. tää. Move away. Nyt Move vittu away. poistaa teiltä polvealla. Hei, läski, Ei hei se se on ole läski. Mitäs passa? Hei vittu tää on Vittu se muuten... viivottaa. Se palaa, se ei voi mennä pois, se hyppää kohta pois. Vittu, mulla on vaan 8 ammoa. Mennään nyt vittu tänne autoon vielä kun ehditään pois. Joo. Se läski kerpääs karkuun. Nämä idiotit yrittää vittu haastaa Steel-tiimiä. Ei mitään mahdollisuutta. Mistä? Vittu tulee tiitti muuten. Steel-tiimi. Sopii vittu hyvin. Venää. Täällä kun tää resataan. Ei. Ei jos ei oo... Hei, läski pelastettiin. No. Se läski pelastettiin muuten. Ja voinko mä Ei, ampua? tulee uus. Tulee EMS. Noniin. Ja jos heti kun tää resataan, ammutaan sitä. Destroy a car. Kaikki tähtää. Hi sir. Kaikki tää hyvä. Jape vittu mun edestä. Missä sä olet? Vittu Jape ihan oikeesti. Miksi sä oot niin kaukana? Miksi sä oot niin kaukana? Jolloin kun pieti. Ei, tuke ase eteen. Annetaan säkin jo, vaikka saa aseita. No niin. On B. Kent. Dancing is a crime. Noniin, Resaako. Sitten tulee kunnon vitu crossfire. Ei kauan elänyt. 10 mani. Vittu mun loppu ammo. Okei, meidän pitää lähteä, mun loppu ammo. Ennen kuin lisää poliiseja tulee. Äkkiä lähtö. Eiks tää nyt siinä oli? Ja sit takas. Käydään lataa ja sitten lähdetään takas. Ei Lock voida and antaa. load. Niin. Come and down, vai mikä se on? Who is this? Joku tyhmä negri. Joku idiootti, joka New seuraa. pitch sticker. Hei mä oon täällä alla, mä oon alla. Voi vittu. Jääkö se Can't polvealla? breathe. Yes. Ei mut Leevi, täällä ei oo Glocki, mutta täällä on Tech 9. Sekin on sellainen... Joo, Niin, mut se mulla on on vähän kaikki semmonen... En niin... Ota Ei, jos kaikki. sulla se, eikö se oo semi-auto, niin se ei oo niin. Eiks tässä oo full auto tässä pelissä? En tiedä. Ei oo. On Ei. sama kuin Glocki. Kuka Ei oo ampuu niin. meitä? Kuka ampuu? En Se on tiedä, enemmän että sellaista rupeaa tählämiä se mun mielestä se tekyy Tai siellä. jälkeen Vittu vastaan tuli jo Kyllä se päivä. Tech 9 on sellainen niinku nigger sweep. No niin. Mut kun jos se ei oo se full auto. Ei vittu poliisi nearby ja mä pystyn. Leivi takas kyytiin. Pitää mennä sillä, että karkuun tuu kyytiin. Leivi tuon vasemman puolella kaikki avoimena. No niin, mennään kattoo, onko se kuollut. Sillä tätä elää. Nyt tätä ei tästä tanssi. No niin, mitä Tapettaa se, noni. Hyvästi. Tää vittu. Niin onkin iloinen, no niin. Gunpointilla. Kuolleena vielä. Stupid. Niha. Joukka kaja, vanilla. Bre. Nupid sticker.
You What I do, can do guys? that. Ei. You No, know. no, spawn kill. Oota, nyt on hyvä. Spawn killataan. Jumalauta. Niin polven. Spawn killataan. No niin, alku, spawn kill. Elkku Pois sit päältä, Elkko. Pois sit päältä, Elkko, jos muuten mä ammutaan sut, Elkko. Niin, Ei ammutaan sit pisamalla. ei se vielä. Ota, Ota vittu polve alla. Joo, Tää on ei. polve alla. No niin. No niin. Ai vittu. No niin, Elkku vittu melkein kuoli. Melkein. No niin, sit jatketaan. Polve alle taas. on your day, sir. Vaan polve taas. No niin. Ei vittu, mä otan täällä. No niin, reloadataan. Polve alle. Ei. Hei se rivaava. Nyt revaa. Live. No. Ja ei sitten mitään. Miten se pystyy vielä revaa? Siinä on 200 reikää, se on vuotanut. Itse se olisi tällä hetkellä muussia. Vuotanut niinku sonata. Jape. Ei puhuta tällaista paskaa. Niin. Ei se soi se vuosi. Niin, se kun me avattiin se, niin sen takia se vuosi. Ei muuten. Niin. Under the knee, boy. No levi. Sehän on sama niitä, jos ammut viimeisen alkaa vuotamaan, kun sä avaat pultia, se alkaa vuotamaan. No kato, hyvä. No niin, ei enää herää. No niin. Hei, mutta otetaan No, eka on torjunta. help. Se yritti. Vittu. Stupid. No poliisi. Paskaksi, no se meni paskaksi. Mennään lähemmäs autolla. Tulkaa kyyti. Ei, tää on nopeampi. Älkää nyt antaa. Me pistetään juosta siinä. Ne Olla lähtee. nopea. Tää vittu te teette te hitaat neekerit. Me ollaan mustia, me ollaan nopeita. Tää No niin, vittu siihen auto. puolelle. Hei, takapää. Ei kuka vittu meidän auto Kuka ampuu? Sieltä kaukana. No toi läski taas. Mä ammun Läski pansseri taas. sinne. Ota, mä coveraan. hei, Mikä auto? kiinni, Mikä auto? kiinni, Mä coveraan. Mulla on rankea eteen. Elkku, mitä vittu sä teet? Pikku No paikka. sivu, lapina. Mennä kyytiin. Ei se palaa. Perää. Mennään niitä päällä. Nyt ei Läski, ampumaan läski, auton Pysykää suojassa. Mä tapat tuleski. Mä tapat päällä. tuleski. Ei mä oon polven alla. Hei, pysty. Mulla on polve alla. Minä se myötään siksi meni. Mä saan se pari hittiä. Onko se Mäkin siinä? sai. No taas läski taas. Jape Sirvi vittu, että mä saan sit vittu Jos saa edessä. se kuoli. Jatketaan. Jos te kuoli. Ottako Pakulla. tuossa oli, että tultais yhtään kaukana? Spawnaa uudestaan. Ei taas apina spawnas. No niin, paku tänne. Oh fuck, poliisi. Mikä suojaa. Äkkiä. Juoskaa, se on mun peräs. Rynnäkkö poliisi. Mitä Ei oikein mä on käynyt? kuolin. Mitä vittua niillä? Kuka se oli? Onks nää skinaarit vastaan somalit? Musta ja Joo. valkoi. Kyllä. Oi vittu, mistä helvetti? Oi vittu. No niin, neekerit, nyt ampukaa. Tuolla perkele, niillä varu. First fiveitse. Vittu se ampuu parempaan. Oi vittu! Joo, saatiin. Respawnatava uudestaan. Saatiin. Näin. Se on siinä. Mä ammun sen, sä oot mun vieressä. Täällä mulla tukee vieressä. Siitä on Fairfield, kato. Vittu Nyt on rynnäkköpoliisi. Nyt on poliisi. Rynnäkköpoliisi päässyt paikalle. Oi vittu, rynnäkköpoliisi. Miksi? Atos. Niillä on Oi tästä vittu. nyt Mä ammutaan, tukavara ammutaan ne sit. varo tää vitun negru spawnas uudestaan tähän. Mikä? Ne on ihan paljon spawnassa. Ei se ole enää asetta. Ei oo enää asetta. Mä menen mun riistokataan. Kyti, riistokataan. Nekrut karkuun. Äkkiä. Lähetään. Nyt karkuun. Mulla on vielä vähän ammoa. Tämähän ei oo se. Ei sheriffit tuli tosta takana ei oo näyttää ainakin. Ei Jape vitun tyhmä. Mä oon polven alla. Auto, noin. Juostaa pojat, sit juostaa. Kuoliks? Ei kuollut. Niinku juostaako pelloilla? Mä hakeen uuden aseen, mulla on vielä ammoboksi, mä hakeen uuden auton. Mullakin on ammonboksi, mä voin Mulla antaa uuden. niin mäkään hakee. 4 tähteä mä oon uuden. tehnyt, ainakin minä oon. No, mäkin on 4. Ei oo 4. Onko mä en oo siihen vitun
Mafiassa. Ai. Tää on Mä menen W just money seuraavaan. making. Kato, totta kai se mustilainen on nopein. Mä muuten melkein jopa täällä jäädä plussalle tässä, kun me ammutaan näitä. Miksi te ootte noin vitun vaaleita? Kattokaa miten hitaat oot. Mä oon jo valmis, te vasta oot tulosta. Niin. Hei, nyt tulee Riot One. Veti ohi. Swatti veti ohi onneksi. Mä No niin mitä ostat tätä? Mitä sä ostaa? Mä ainakin käytän LMT-asetta, se on semi-auto, mutta se on vahva. Mikä mä käytän Kuka ampuu mun vittu noin somalit ampuu tänne mun autoon? Mun mielestä alkoon Mä jään jammupakua. Ne, Ampuu jape, vaan. jape. Mä käyn ammuboksi, Let's go. No niin, niillä. Paljon mun pitää murrata tästä. Tää, nää kaksi ampumaa tässä. Kaikki N-sanat. Tai no No siis... siinä on ampukato, paksu paikka. Voi vittu se Niillä. Pois. Mä repailaan tän taas. ei se voi olla Taas. ikuisesti siellä se... Anna kyti. Ota. Kysymysmerkki, ota. Get out. Mä oon taukoa syyttää. Jumala, se ei kauhean kovaa. Selää. Niin on. No vittu, en missas, vitun retu. Eikö se näkee meidät? Joo, sieltä tulee. Joo, se näkee, no niin. Se menee omalta tuolla katolla. Kato nyt, kun se kestää niin vitun kauan. Niin ei kato, se menee katso tästä oikealle. Niinku oikee kansalainen. Se menee varmaan vasemmalta. Niin, väärälle sinne puolelle. Hyöttää Ja sinne meni. Stigger. Vasemmalle. Voi Oh, vittu nää somalit on täällä. Somalia. Ammutaanko? No ei vitussa. No voi vittu, nyt sä haastat liikaa. Automaa paskaksi. Automaa Can't breathe. paskaksi. No Ai. niin, nyt. No niin. Ai se Totta ottaa sen kai. mitään. No niin, henki tuli. Ne vittu se poliisi meni, meidän pitää saada. Servo, mennään seuraavaan. Okei. Vaihdetaan servo. Okei, mä lopetan nyt Joo. tän tallentamisen. Mä voisin mennä tekemään tätä videoa nyt. Kiitos katsomisesta ja tilatkaa kanava ja tykätkää videosta. Joo, mutta siis tuleeks niillä Niillä on vielä vähän levi pelaamaan sitten, ekaa? kun niillä on sit vähän editoimista.